Epic Games unbännäkään, mutta joku on häkkäröinyt mun käyttäjällä. Mä en oo ite edes pelannut Fortea tällä käyttäjällä jollekin puoleen vuoteen. Mä halusin testaa, että mitä Chapter 1 skinejä-juttuja on. Ja sit mä tajuin, että Randic Raider oli. Mut nyt mä oon bänneillä. Mä sain unbännit kuukausi sitten. Ja nyt mä oon bänneillä taas. Älkää muuten kysykö sitä, että miksi mä sain silloin bännit pois. Mä en tiedä itekään, miten mä sain bännit. Mut nyt mä tiedän, joko on pelannut mun käyttäjällä cheateillä tai easy-jutulla. Ja mä 3 kertaa nyt relaunchannut tän ja mä oon bänneillä. Ja mun pleikkarissa ei riitä tallennustilaa enää Fortille. Ja nyt mä en pääse ikinä pelaa Forttia varmaankaan. Mä vaan toivon, että mä saisin sen koneen mahdollisimman nopea. Ja joo. Ja Epic Games oikeesti unbännäkään, mut nyt en oikeesti. No niin perseestä.